No niin, otetaan sillä lailla, että tuolta ylhäältä yksi yleisökysymys sitten tuolta alhaalta, että se toisen mikin voisi käydä viemässä, jos se sattuu vielä toimimaan, niin sinne alas. Aloitetaan yläpuolella. Mä olisin Linuxelta halunnut moraalisen ja eettisen kysymyksen. Mä olen itse lääkäri, joka toimin Norjassa, ja mä olen tutustunut noin 3 viime vuoden aikana, voidaan sanoa lainausmerkeissä päätoimisesti, tämän nykyteknologian negatiivisuuteen, haittavaikutuksiin ja ihmisten kontrolliin. Ja sinä hyvin kiertäen ja kaartaen kerroit tässä alussa, huomasin mielenkiinnolla, et mennyt asiaan, mutta kuitenkin kerroit, meillä on tämä teknologia, meillä on radioaallot, meillä on mikroaallot, me voimme kontrolloida ketä tahansa, milloin tahansa tällä teknologialla. Lääkärinä minä olen hyvin huolestunut siitä, että 50-60-luvulla jo lukemieni raporttien mukaan, niin Amerikassa 3 miljoonaa ihmistä implantoitiin, eli pantiin pieni mikrosiru aivoihin. Tänä päivänä näitä on joka paikassa, ja esimerkiksi Olof Palme vuonna 1973 antoi luvan kaikkien vankien implantointiin Ruotsissa. Vuonna 1985 Jan Friese, Datainspektionin pääjohtaja, kertoi, että vanhainkotien asukkaat Ruotsissa on implantoitu. Se tarkoittaa silloin sitä, että kun esimerkiksi astronautit kaikki implantoitiin, niin heidän ajatuksensa, heidän tunteensa, kaikki heidän motoriikkansa tuli tietokoneen särmille sitten esimerkiksi Houstoniin tai jonnekin muualle maaplaneetalle. Ja kun koko tämän teknologian tarkoitus on kontrolloida ihmisiä, niin minä kysyisin sinulta, missä määrin olet ajatellut tämän teknologian ja kommunikaation eettisiä ja moraalisia kysymyksiä, koska tämä on äärettömän suuri asia, joka tulee koskemaan jokaista meistä, koska suunnitelmathan ovat, että jokainen implantoidaan 30 mikromillin mikrosirulla antamalla injektio sen jälkeen, kun olemme kaikki syntyneet. Tähän on jo osittain menty eräissä maissa, ja sen jälkeen ei ole ihmisillä privaattielämää. Niin, Linus, minä kyllä rajaisin ehkä sen vastauksen siihen. Tähän on ihan varmasti kiinnostava vastata, ja tähän varmasti haluaa moni muukin vastata. Ja menihän se vähän ufoksi, mutta toisaalta pitää kyllä sanoa, että mä en ole koskaan ollut sitä mieltä, ja mä luulen, että sä oot täysin väärässä, että teknologia lisää kontrollia. Se on ihan selvää, että teknologia on edesauttanut, varsinkin viime vuosina, ihmisten omaa mahdollisuutta tehdä mitä he haluavat, ihan niin kuin yksilötasolla. Ja se on totta, että teknologia selvästi mahdollistaa tämmöisen kommunikoinnin, ja mä uskon vahvasti siihen, että kyllä tässä 20 vuoden kuluttua on mikrosirut ihan normaalinkin ihmisen käytössä ja käsissä tai jotain. Mutta se on lähinnä siksi, että mä uskon, että nämä näppäimistöt on hirveän tilaa vieviä ja huono väline kommunikoida. Ja mä uskon, että mä haluan kommunikoida ihmisten kanssa toisen menetelmän kautta. Ja ehkä joku implantointi olisi itse asiassa hyväkin tapa tehdä tämä. En mä nyt mene väittämään, että mä itse haluaisin kokeilla sitä ensimmäisenä. Mä voin todeta, että suomalainen Eversti sanoi viime viikolla, että hän kieltäytyi mikrosirusta. Eli meille kyllä tarjotaan tätä mahdollisuutta. Ja National Security Agencyn Remote Monitoring System, jonka ehkä saatat tuntea, niin todellakin pystyy heittämään elektromagneettisen kentän implantoidun ihmisen tai ryhmän päälle, vaikka se sijaitsisi toisella puolella maapalloa, vetämään signaaleilla tähän särmille, ja silloin he lukevat ajatuksemme. Minusta tämä on järkyttävää isovelivalvoa, mutta todella tiedän, että ne, jotka ovat vastuussa tästä, he eivät saa kertoa suurelle yleisölle, mutta minä olen freelanceri ja minä kerron, että varoitan systeemistä. Ja toivon, Linus, että sinä suomalaisena myöskin ainakin suomalaisia varoittaisit. Mä en pysty puhumaan siitä, mitä Transmeta tekee.